Mä mielellään niin kysyisin, että tää on Markun nurkassa -ohjelmasta ja livenä ollaan tässä TikTokissa, niin mikä meininki täällä on? No, täällä on elokapinan mielenosoitus menee. Niin mitä mieltä oot esimerkiksi ydinvoimaloista? No, mun henkilökohtainen mielipide on sille, että ne on kuitenkin sille, eivät saastuta niin paljon, että se on yksi keino, mitä pitää harkita. Joo. Mut elokapinalla itsellä ei ole nyt varsinaisesti mihinkään sille yksittäisen konkreettisen keinoon sellaista niinku tälle kivehakittua kantaa. Moi! Sun lukee saa ottaa, niin mä pidän tämmöstä Markun nurkassa live-lähetystä, niin voisin ottaa yhden mukaan tohon studiolle, jos sopii. Kiitos, laitetaan ihan yksi. Niin. Tämmösiä fiiliksiä. Elokapina. Sain matkamuistonkin. Studiolle tulee tämä studion seinään. Rauhallinen tunnelma täällä, ei siinä mitään. Morjes, kuulutko mielenosoitukseen? Kyllä, kyllä. Toi täällä mun, mä oon siis Markun livessä -ohjelmasta, niin kysytään mielipidettä maataloudesta, niin haluatko sanoa jotain? Mä en ehkä tuohon maatalouteen ala kommentoimaan. Okei. Okay. Kiitos. Selvä, kiitos. Telttojen selvä. Moi, ootteko te mielenosoituksesta? Haluatteko vastata? Markun nurkassa live-ohjelmaa pidän. Mä en käsittu. Vähän millaisia kysymyksiä? Täällä tuli siis kysymys, että mitä mieltä telttojen muovista? Niin, no mä en itse henkilökohtaisesti tiedä, mitä nämä teltan muovit on. No, voin sanoa sen verran, että elokapina ainakaan mä en tuomista millään tavalla esimerkiksi yksilökulutusta ja tällaisia. Joo. Mä enemmän tosi poliittisia ulkoja, mutta ei yksilö. Okei. Okay. Ei tää mitä katsojit tulee. Kiitoksia. Ei mitään. Joo. Kiitos samoin. Morjesta Markun nurkassa ajankohtaisohjelmasta. Haluuko joku olla TikTok-livessä hetken aikaa? Täällä on katsojien kysymyksiä. Ei tässä nyt varmaan. Joo. Ei kukaan ei halua mielenosoituksessa sanoa mitään. Sori. Jep, ollaan mielenosoituksessa ja ei sitten haluta livenä sanoa kuitenkaan mitään. Vähän en ota siis itse sen kummemmin kantaa tähän, että ilmeisesti laillinen mielenosoitus ja näillä mennään, mutta se että mielenosoituksessa ei haluta sanoa mitään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Moi!